Tervehdys ja tervetuloa takaisin tälle kanavalle. Hyvä, että olette uuden myyntivideon parissa. Tämähän on se kanava, josta löytyy ne hyvät ja ajankohtaiset tiedot liittyen myyntiin ja asiakastyöhön. Jos tämä nyt on siis kokonaan uusi tuttavuus, tämä kanava sulle, niin ihmeessä kannattaa tilata joko nyt tai vaikka myöhemmin, mielellään siis nyt. Mutta käydään ihan suoraan asiaan, eli tämä on nyt vähän aavistuksen verran hauskempi video ainakin mun mielestä. Eli käydään läpi erityyppiset asiakastyypit ja sitten myös niinku niiden lempinimet. Eli tämä homma menee nyt sitten niinku ihan seuraavasti. Eli kun on olemassa niinku erilaisia niinku asiakastyyppejä, jotka niinku ostaa tai ei osta tai jotain sit siltä väriltä ja jotain kaikkea muutakin, niin käydään noin läpi. Eli tämmöinen ihan hauska video tulossa. Eli ensimmäinen asiakastyyppi on Ossi Ostaja. Eli käytännössä menee siis sillä lailla, että Ossi Ostaja, tai siis tuttavallisemmin Ossi, niin et kun sä soitat tämmöiselle niin kuin Ossi Ostajalle, jos sun ei tarvitse mitään muuta, kun sä selität sen sun speakin ja kysyt kauppaa, niin sit se on silleen, okei, laitat tulemaan. Eli tämmönen niin kuin hyvinkin miellyttävä asiakastyyppi. Ja meillä oli edellisessä työpaikassa, missä tein siis niin kuin tätä puhelinmyyntiä, niin meillä oli ihan siis niinku tapana sitten se, että jos joku sai niinku Ossi Ostajan, niin sitten sanoi silleen, että kun se teki kaupan sit siitä, että joo, että no niin, toi oli ihan Ossi, että jee, että se on kyllä, niinku, se on kyllä hyvin tervetullut asiakastyyppi, varsinkin niinku tähän työhön, varsinkin jos on ollut hankalaa saada myyntiä tehtyä. Okei, ja toinen asiakastyyppi on sitten niinku Dr. No, joka on siis semmoinen, että hän ei osta yhtään mitään niin kuin puhelimessa, että vaikka kuinka yrittäisi argumentoida, niin ei mene läpi mikään. Eli täysin mahdotonta tehdä kauppaa. Et yleensä ne on se, jotka sitten, niin kuin, ettei saa niin kuin mitään positiivista niin kuin ostosignaalia tai mitään semmoista. Niin. Tämä on Dr. No, mutta joo, se siitä. Eli sitten epäilevä Tuomas. Epäilevä Tuomas on siis semmoinen, joka käytännössä niin kuin haastaa, haluaa miettiä ja kyselee paljon ja kaikkea tämmöistä. Mutta siis tämä on semmoinen niin kuin hyvä kuitenkin sinne tavalla tämmöinen niin kuin epäilevä Tuomas, että et tosta saa kuitenkin niin kuin helposti, en nyt sano helposti, mutta siis niin kuin pienellä vaivalla saat sit kuitenkin tehtyä sit siitä niin kuin kaupan. Et aina kun asiakas kysyy, niin yleensä silloin hän on kiinnostunut. Eli kannattaa niin kuin pitää se sitten niin kuin sillä lailla niin kuin mielessä. Eli just niin kuin se kysyminenhän on aina just sitä, niin kuin, että se on ihan selkeä niin kuin ostosignaali sitten niin kuin jostain. Että ei se niin kuin muuten kysyä sitten sulta. Varmaan ehkä semmoisiakin asiakastyyppejä niin on, ne kyselee ihan muuten vaan, mutta ei ne aivan niin kuin se ostaa. Mutta tässä on niin kuin just niin kuin tämä asiakastyyppi, tämä epäilevä Tuomas. Yes. No sitten vielä pari tähän loppuun. Eli Veikko viime hetki, joka tarkoittaa siis niin kuin ihan sitä, että hän ihan joko viime hetkellä siis niinku peruu koko homman, tai vaihtoehtoisesti, just kun sä oot ehkä sitten silleen, että no ei tästä nyt tule yhtään mitään, että mä varmaan ostan, väärä sana. Ei, mä otan tosta nyt vaikka nyt sitten seuraavaan puhelun, että hei kiitos ajasta, ja sitten se okei, joo, kyllä mä voin ottaa, tai kyllä mä voin ottaa se. Niin sitten on sitten silleen, että häh, ai jaa, okei. Mutta siis tämä asiakastyyppi on vähän ehkä niinku hankala sitten niinku tunnistaa sit sillä tavalla, että jos sulla on niinku joku tosi hyvä pelisilmä ja sä oot tehnyt niinku puhelinmyyntiä niinku useamman vuoden, tai muutenkin ehkä niinku tunnet niinku ihmiset ja että kun ihmiset yleensä sitten niinku, mitä mä nyt sanoisin, käyttäytyy säännönmukaisesti, että jos sä pystyt niinku sitten niinku päättelemään, että tää on niinku tämmönen asiakas, sitten niinku suurin piirtein tiedät, mitä sieltä on niinku tulossa, mutta hyvin hankala sit niinku sit sekin. Viimeisenä on sitten niinku, sitä sanotaan niinku tämän asiakastyypin nimi on hyvä haltija. Eli hyvä haltija on siis niinku aina sitten niinku alaikäinen, eli näillähän ei saa niinku myydä. Ja se haltijanimihän tulee siis siitä, että se puhelin on, hän on sen puhelimen haltija, mutta vanhemmat sitten maksaa viulut, eli just sen puhelimen ja käyttömaksut. Näin. Eli tämmönen hauska video nyt tällä kertaa. Ja jos siis tykkäsit tästä videosta, voit peukuttaa sitä. Ja sitten toinen juttu on sit kans se, että voit kans tilata tämän kanavan, ihan onnistuu tuosta, en mä muista kummalla puolella se on, mutta kuitenkin, niin nappia painamalla,
ja kelloikonia sitten painamalla kanssa, niin saat sitten niin kuin aina heti tiedon sitten siitä, kun uusi video on tullut linjoille. Ja uusi videohan tulee aina noin, ei mitään noin, vaan siis niin kuin kerran viikossa. Kerran viikossa laitan aina niin kuin uuden videon. Välillä ehkä kaksi, mutta kerran viikossa nyt vähintään näin. Ja sitten kans sit semmonen juttu, että et jos mun Instagram-kanavaa ei ole vielä niinku tullut tutuksi, eli tämmönen niinku puhelinmyyntijutut, kannattaa ihan käydä katsomassa hyödyllisiä ja hauskoja meemejä siellä, ja sitten kans niinku tämmöstä niinku behind the scenes materiaalia, miten niinku näitä videoita tehdään, ja laitan myös sinne niinku kans joku tämmösen niinku pienen ennakkosilmäyksen, että minkälainen tulevasta videoista tulee ja semmoista, että ihmeessä kannattaa laittaa seurantaan. Jep, ja jos tää video nyt ei ehkä ollut sit niinku sun makuun, niin suosittelen, että kokeile vaikka tota videota. Tai mä tiedän, ehkä toi on parempi. Tai sitten toi. Jompikumpi. No ja molemmat ehkä yhtä hyviä. Tai sitten kokeile vaikka molempi yhtä aikaa, niin sehän voisi olla aika hyvä juttu. Alright. Eli tää video siis oli ihan tältä osin tässä, niin oikein hyvää myyntiä, oikein hyvää vointia ja kaikkea hyvää. Kiitos kun katsoit tämän videon. Moi!